Suomen Lappi tunnetaan kauniista luonnostaan, joulupukista, poroista sekä revontulistaan. Lapissa porotalous on ollut osana saamelaista kulttuuria jo vuosisatoja. Suurelle osalle poronomistajista porot ovat edelleenkin heidän tärkeä tulonlähde. Porotalouden päätuote on poron liha. Poroa hyödynnetään tänä päivänä myös monilla muilla teollisuuden aloilla. Pokka Reindeer Heights on aito perheyritys, jonka Olavi Pokka perusti vuonna 1969. Toimintaa jatkoi vuonna 2001 perheen poika Harri Pokka sekä hänen vaimonsa Mariela Pokka perustamallaan yhtiöllä Lapin Nahka Oy, Pokka Reindeer Heights. Pokka Reindeer Heightsin yritysideana on tarjota korkealaatuisia poron koristetaljoja sisustustarpeisiin ja asiakkaan tarpeiden mukaan lajiteltuja puolivalmisteita nahkateollisuudelle. Kaikessa tuotannossa hyödynnetään alan viimeisintä teknologiaa automatisoiduin ja ekologisin prosessein. Jatkuvan tutkimus- ja kehitystyön ansiosta tuotteessa korostuu korkea laatu. Poron talja on luonnollinen ja lämminhenkinen luksustuote kodin sisustuksessa. Säilötty sekä parkittu poronnahka ovat puolivalmisteita huippuluokkaisille tuotteille, muotimaailmaan, huippusuunnitteluun luksusautoissa sekä lentokoneiden ja luksusjahtien tuotannossa. Poronnahka on materiaalina lujaa ja kevyttä. Pokka Reindeer Heights jakaa tuotteet kotimaisille jälleenmyyjille ja ulkomaisille maahantuojille suoraan tehtaalta. Tänä päivänä Pokka Reindeer Heights on johtava porontaljoja tuottava yritys maailmassa. Pokka Reindeer Heights etsii jatkuvasti uusia jälleenmyyjiä maailmanlaajuisesti, ja tavoitteenamme on pysyä johtavana porontaljojen jalostajana maailmassa.